Joo, mä ajattelin tossa, että täytyisi varmaan alkaa tekemään nyt sitten semmoista säätöä tässä, kun hyvin yksinkertaisesti ottaen semmoista kuin loisteputken laitto. Eli tarkoituksena on nyt sitten tehdä, mä löysin hyvällä tuurilla putket on ehjiä, mutta huonolla tuurilla me ei saada valoa täältä. Se nyt on tämmöistä vähän tuurista nyt tässä kiinni, mutta että putkiahan saa tietysti ostettua tuolta kaupasta kuin toisestakin. Eli tarkoituksena nyt on laittaa sitten tällainen. En nyt merkkiä tiedä, mutta loisteputki käyttöön. Tää on ollut joku muu kuin keittiövalo. Tää on ollut jossain käytössä ihan siis todellisessa työvalona. Koska tässä on sellainen homma, että näitä oli enemmänkin tuolla. Mä löysin näitä varmaan 5 kappaletta. Mä en ottanut kuin pari kappaletta. Tää on vähän huono putsaalle, kun tää mulla on tuollainen vanha sukka käytössä. Ei se oikein putsaa mitään, mutta että mulla pitää. Täytyisi rättejä saada. Mulle ei oikein paperiakaan, kun ei ole niin. Mutta tosiaan tässä nyt on sitten vähän valinnan varaa, että mihinkä tää haluaa laittaa, ja siinä nyt on tollanen ihan yleiskytkin tossa sitten vidittynä, ja meinasin, että laitan sarjaan pari kappaletta nyt, katon, että toimiks tää ensimmäinenkään, ja sit katsotaan, että täällä on näköjään pistotulpat täällä toisessa päässä, ja se on ihan jees, koska tietysti sähköäkin tarvitaan aina. Otetaan tosta nyt sitten auki tää systeemi ja katsotaan, että millainen tää mahtaa oikein olla. Tässä nyt on aikaa tehdä, niin miksei tehdä. Ja täällä on tällaisia ruuveja käveille. Mistäköhän se on lähtenyt? Tää on näköjään kiskolla tää puoli tässä. Ja täshän tää lamppu nyt sitten on pölyisenä kuin taivas, mutta että varmaan toimii. Eli tässä on. Mä veikkaan, että tässä ei ole mitään vikaa, kun niitä oli niin paljon. Mä voisin tälleen veikkauksen heittää, mutta yleensähän näissä nyt sitten se ongelma on, että kun nuo sytyttimet menee niin nopeeta, niin sen takiahan nää niinku yleensä mäkeä heitetään, että kun ei oo. Siinä on se putki itsessään, eli mikä antaa sit valoa, ja täällähän tätä tekniikkaa näköjään sitten on aika melkoinen määrä kaiken näköistä. On nähnyt kyllä selvempiäkin putkia. Täällä on näitä osia joka lähtöön tietysti, että täytyy puhistaa samalla. Tuossa on toi sokrupala. Millä se on kiinni? Se on tollasella lenksulla. Yleensähän tässä nää sytkärit menee tuot näistä, että no, ei siinä sit mitään sen kummasempaa. Otetaan nyt tosta jostakin, mistä me nyt saatais lähimpääni niin virtajohto. Niitäkin on niin tolkuttomasti, mutta aina kun niitä tarvii, niin niitä ei jostain syystä vaan löydy. Mä en ymmärrä minkä takia, että katsotaan, jos täällä jossain nyt sattuis olemaan. Tuolla näyttäis olevan. Mä käytän näitä tietokoneen virtapiuhia tosin. Näitä on niin älyttömästi, näitä on helppo sinällään käyttää. Nyt tarvittais sivarit jostain saada. Olisiko meillä, jos otettais täältä, onko ne täältä? Mä nimittäin kävin yhden kameran laittamassa tonne pihalle, niin otetaan nyt toi, tossa on tuo lappu, niin roskiin tosta, ja sitten aletaan laittamaan sitten tosta. Niin. Tässä on sellainen homma näin sitten taas, kun näissä on vedonpoistoja oikeastaan, niin tää nyt silleen vähän kiinteä asennus on kiinteä, mutta kyllä mä nyt näissä vedonpoistot suosisin ainakin itse. Tehdään nyt sitten silleen, että testi mielessä, että toimiks tää lamppu, niin vedetään tuo johto nyt tuosta läpi ja kuoritaan se nyt jonkun verran tuosta alusta päin. Tosiaan tässä on yrittänyt taas tänä yönä saada kaiken näköistä, mitä nyt mieleen sitten tuleekaan, niin tehtyä. Ja muun muassa hylly
kiskon kannattimia on etsinyt 2 tuntia löytämättä mitään, että turhauttavaakin tekemistä on taas riittänyt jostain syystä. Täällä on käytetty ihan kunnon MMJ-kaapelia, mitä pitäisi käyttää näissä, että sehän on fakta homma, mutta me tehdään tässä kohtaa nyt testi ja katsotaan, jos tää lamppu toimii, niin mä laitan tuohon käytävälle tän. Tääkin on varmaan sarjassa tää on ollut, mitä mä tuossa katon, niin ihan selvästi se on sarjassa ollut, että tuossa on kaksi johtoa sinne menee, sit lähtee sitten tonne Nyt meillä tässä nämä johdot on, nää jo mikä opetusvideo sitten, älkää kokeilko kotona, mä nyt vaan testaan, että toimiiks tää itse lamppu, elikkä täällä kun nähdään, niin yksi johto tulee ja toinen johto, että nää on laitettu sarjaa niin kuin mä ajattelinkin tossa. Näitä oli enemmänkin, näitä oli 5 kappaletta, nää kaikki on ollut sarjassa. Sama homma täällä, että täällä on kevi löytyy sieltä nopeasti ja ei oo niin kuin ja täällä, että nää on vedetty sarjaa, joo. No, laitetaan sitten piuhat kiinni ja katsotaan, että mitä tapahtuu. Semmoistaan se yleensä. Oon mä näitä löytänyt joskus aikoinaan rikkinäisiäkin, mutta että sit täytyy, yleensä niistä sytkärit menee hyvin nopeasti, se on se yksi sellainen homma, mikä on yleinen näissä, niin on, että sytyttimet sit se räpsää ja ei lähde päälle ollenkaan. Esimerkiksi toi putki tossa, tämä, niin mulle kävi siinä sillä tavalla, että se oli sellainen putki, että se oli pitkän aikaa mulla varastossa ja mä mietin, mikä siinä on, ja sit kun ei sytkäreitä oikeastaan tuolla missään, sytyttimiä ei ollut missään tuolla, niin tää nyt menee suoraan sokeripalaan tästä, niin kuin yleensähän nää on. Ja nyt meillä tässä on sitten vaarallinen vedonpoistamaton viritelmä. Tää on muuten oikeesti vaarallinen, jos tosta esimerkiksi toi johto irtoo, niin siinä tulee sitten oikkari. Se on sillä selvä sen jälkeen, mutta että missäs tää nyt oli? Tää oli täältä, joo. Joo, elikkä sit laitetaan tää peli tänne. Vaihdetaan toi sytytin nyt, jos se on alkuperäinen, niin, tai jos se on rikki, niin kuin se yleensä on, niin käydään vaihtamassa. Elikkä mennään tästä. Mä mylläsin täältä taas tänään vähän, kun mä yritin kameraa, tollanen kamera, se toimii kyllä, mutta että mä kävin tuolla pihalla sit kokeilemassa ja hyvä siitä näkyy, mutta että siinä on vaan sellainen ongelma, että mä odotan, että se masto nyt tulee, että mä saan Joo, pistetään toi Philipsi tosta. Sitten toi pelti tohon päälle ja minkäs takia se ei mene? Noin. Sitten ruuvit paikalle ja katsotaan, että mitä oikein tapahtuu. Niin, ja syttyykö siellä minkään tapasta valoa. Jos tää putki on rikki, niin silloin me en asialle voi mitään. Sitten täytyy, on tossa toinen putki, täällä on samanlainen, mulla on 2 näitä, mutta että yleensä kun näin on, niin noin, se on nyt sit siinä. Ja jos joku boksahtaa, niin laitetaan nyt sitten varmuuden vuoksi tähän vielä tää muoviläpyskä, niin saadaan Mites tää nyt menee tänne sitten, että ei tuu ihan silmille. Siellä ottaa joku
joku ottaa jostain kiinni nyt sit siellä. Jostain syystä. No, olkoon se siellä. Katsotaan, syttyykö meille valo tänne. Pitäis meinaan toimia. Nyt se on ilmeisesti kiinni. Laitetaan päälle. Noin. Ihan hyvän näköinen lamppu, joo. Vertaa näitä valoja, niin ei näitä koskaan liikaa oo. Että tää on varmaan väärinpäin tää kisko täällä. Kellas laittaa se toisin päin tänne. Menis kokonaan tohon, niin vois olla ihan ok. Systeemi. Mites tää nyt sitten tota... Joku siellä nyt... Siellä on... Siellä oli joku siellä on tiellä. Ei siellä mitään tiellä pitäis olla. Noi. Hienosti toimii kyllä. Tosta sammuu ja tosta syttyy. Tämmöstä luisteputki hommelia tällä kertaa. Valoahan ei oo koskaan liikaa.